Niin kuin sanoin, niin otsatakaan on tosi hämmentä mun kumma. I don't think that's fair. I really don't think that's fair. Okei. Okay. Mä otan sut kiinni. Wii. Niin, mä oon nopeampi. Niin. Kato, ota kiinni. Niin. Mä oon parempi lentää. Moi vaan kaikille. Meikäläinen etsiä oikein paljon tervetuloa Hunger Games. Osa 340... Nyt pitää melkein tarkistaa. 347 pariin. Ja palataan Mindplexissä. Ja tää jäätö tää peli. Mut se haittaa. Me lähdetään punaisille päin. Ja joo. Tervetuloa takaisin melkein vuoden tauon. Ja... Moi. ei, mulle ei niinku oikeesti prepannut tätä mitenkään. Kello on lähemmäksi 11 illalla. Totesin, että nyt on oikein hyvä aika. Aika tehdä tää. Tämä video. Tiedä siitä, että onko oikeasti. Meidän takaa tulee porukkaa, me ei niitä häiritä. Me vaan luutetaan ihan rauhassa ja lähdetään pois. Mennään tänne taloon. Mä epäilen, että täältä me voitais löytää jotain kivaa. Ja tuota. Oikein hyvät joulut, vaikka joulu tavallaan meni jo. Täällä on 25. päivä. Ja tuota. Mä oon joululomalla. Joo. En mä muuten kerkeskään näitä videoita tekemään, mutta. Yritys on ollut kova. Ei oikeesti oo. Mä en oo yrittänytkään. No, joka tapauksessa. Siellä on hirveet fightit menossa ja me halutaan liittyä seuraan. Me heitetään TNT ja todetaan, että se on sillä selvä. Jokin. I won. Pikkuset cleanupit. Pistä. Mentti kuolla sinne. Joo. No, joka tapauksessa. Minä tekee meille rautamiekka ja sitten tuolla taitaa olla enchanting table. Me mennään sinne, jotta me saadaan tehtyä meille enchantattu sharpness 1 rautamiekka ja me voitetaan tää peli sillä. Se on mun niinku plan of the day. Ties siitä sitten, että kuinka hyvin se toimii. Meidän takaa näyttää pelaaja tulevan kovaa vauhtia ja... sen susi tuli. En mä halus susia vastaan taistella. Mistä tietää, että pelaaja vähän aikaa. Mä tarvin sielisopan tuommoisen voittamiseen. Oi pojat. Ei mitään. No, me saatiin uusi sensoppa siltä. Voi pojat. No, joka tapauksessa. Tuota. Me voitais enchanttaa meidän bovi samalla ja saatais bovi siihen. Ja sitten... nää on unbreaking. Sharpness. Yes. Noin. Tuolla liikkuu nintäkin. Ja me mennään sinne fightaan mukaan. Sillä taisi olla bomberi. Huhhuh. Sillä taisi ollakin bomberi. Älä. Oi. Se vähän heittelee meitä. No, ei se mitään. Siellä menee toinen pelaaja. Au. Tuo ei kyllä yhtään kivasti tehty. Nyt me tehdään kyllä semmonen ratkaisu. Ei, me mennään tänne ylös. Se koitti povaa meitä. Mitä tossa tapahtui? Meidän oikeesti voitettiin toimita! Aivan hullua. Aivan todella hullua. Okei, mennään tänne. Huh.
Okei, me voidaan jättää turot tänne. Meidän takana ei näytä tulevan ketään. Se ei tainnut nähdä meitä. Joten ei kerrota sille, että me ollaan täällä. Vaan sniikataan sen selkään. Saadaan se tiet... Saadaan tuota... Kerrotaan sille. Kantapäin kautta, että on ikinä. Käännä selkääsi! Legendalle, joka palaa vuoden alueen. Oho! Okei, toi oli oikeesti yllättävän hyvä. Mä nyt ajattelin, että mä varmaan kuolen tollekin, koska mä en saa pelata enää. Just! Moro! I ain't dealing with this. Moro! Moi moi! Mistä lähtee Riverton Castlessa ollut tossakin chesteen? Ei oo kyllä yhtään kiva. Kaikki mobit muuttuu. Mä en osaa pelaa Azteca Landiga enää. Se niinku midi siinä on ihan, ihan kummallinen. Meillä on kolme pelaajaa. Me emme sitten tänkään yksi vai yksi. Okei. Okay. Poro. Mm-hmm. Jaa. No, aha, ne menee niinku. Voi näin. Mikä voittaa animaatio toi oli? Joo, hypätään suoraan toiseen matsiin. Moi vaan kaikille, meikäläinen on ja oikein paljon tervetuloa toisen matsin pariin. Varmaan 25. kertaa. Ja tuota. Tervetuloa pitkästä aikaa. Tosiaan, nauttikaa. Elikkä tänään meikäläisen toisen matsin. Mikä on mun mielestä ihan hyvä. Hyvä suoritus sinne. Minä en ole kauemmas tästä midistä, mä en ihan haluaisi tähän jäädä luukkaan. Joo. No mutta, viime matsissa mä tajusin, että oli aika tylsä. Mulla ei oikein ollut mitään aihetta videolle tai muuta, että vaan hyöpöytin mitä pelissä tapahtui. Sitten jäi tavallaan se kommentaaripuoli aika hiljaiseksi. Kuttaisin näin jälkeenpäin, että mä en halua, että mun koko video viimeisen niin kuin, vuoden tauon jälkeen on sitä, että jätän kaiken selittämättä. Joten tästä tulee seuraava tämä kyseinen matsi tulee siis sitä vaan. Mä ehkä vähän hypöttelin siitä, että mitä vuonna 2020 sitten tapahtuikin ja miksi tuota... Miksei multa olekaan tullut videota niin kuin mä lupasin silloin alkuvuodesta, että nyt tulee joka päivä ja muuta. No, voisi aloittaa vaikka sillä, että aloitan ihan tavallaan alusta. No, vähän tavallaan tyhmä sanoa, koska en mä niinku muista oikeesti ihan alusta mitään, että kyllä mä muistan niitä videoita näin jälkeenpäin, että niitä tuli tehty jo alkuvuodesta. 4-5 kappaletta sen jälkeen, kun mä lupasin, että mä rupeen tekemään päivittäin videoita. Siinä pääs käymään sillain vähän huonosti, että into pääs loppumaan. Ja eikä se niinku ihan vähän, vaan mulla ei niinku ollut vaihetta kohtaan intoa ollenkaan. Ja se on tosi harmi, koska nyt kun taas mä pelailen, niin tää on oikeesti aika kivaa höpötellä yksinään ja katsoa sitten jälkeenpäin, jos joku saattaakin tykätä siitä vähän se. Josta tulikin mieleen, että jos olette tykänneet tähän asti sitä videosta, niin heittäkää toki peukku. Se todellakin tarkoittaisi paljon ja auttaisi paljon näissä videoiden teossa. Tai jos se varsinaisessa videon teossa, niin ihan niinku motivaatiossa. Ja tuota. No, motivaatio pääsi loppumaan. Mitä sitten? Miksi et sä tullut takaisin? Eikö olla vuotta motivaatiot pois ollut ja yhtäkkiä tullut takaisin? No ei nyt varsinaisesti. Se mitä siinä pääsi käymään oli, että sen jälkeen kun motivaatio loppui, niin mulla alkoi koulusta semmonen edelleen jatkuva työharjoittelu. Ja työharjoittelun ohella meikäläinen on käynyt koko tämän ajan töissä. Mä oon itse asiassa mun kanavalla aikaisemminkin puhunut siitä, että mä käyn koulun ohella töissä. Ja mä edelleen oon siellä samassa paikassa ja teen sitä samaa duunia edelleen. Ja se on ihan kiva.
se vie aika paljon aikaa. Mä oon ympäri vuorokauden on töissä ja ei mulla niinku tavallaan vapaa-aikaa ei oo. Toki vois kuvitella, että vuodessa tulee se 5 minuuttia, jonka aikana kärkäs tehdä sen yhden tai kaksi videota. Niinku vaikka 5 minuuttia per päivä, että kuvaat yhden videon, editoit seuraavana ja uppoat kolmantena. No, ei sinne ihan päässyt niinkään käymään. Se on vähän huono homma, mutta... No, nyt meikäläisellä on joululoma. Joululoma aikana mulla on ollut tosi paljon aikaa. Se on ollut ihan kiva vaihtelu, että on sillä lailla niin kerännyt tehdä jotain. Muutama päivä sitten tiedän, mutta Master on tullut takaisin. Hän on tehnyt muutaman Hunger Games-episodin ja ihmiset on näyttänyt edelleen tykkäävän ihan yhtä paljon kuin ennenkin. Ja siitä tuli vaan semmonen niin hirveä motivaatiobuusti, että tuota, jos hän pystyy siihen, niin miksi mä eikin pysty? Koska hän on tänne pois tästä, niin mä pystyn puhumaan. Jos hän pystyy siihen, niin miksi mäkin pystyn? Mulla on koulu ihan lopuilla ja muuta, että mulla periaatteessa pitäisi olla nyt ihan hyviä aikaakin. Kun hän pääsee Hunger Gamesia tekemään ja ihmiset tykkää siitä, niin mulla kumminkin on tällä hetkellä Suomen biisin Hunger Games-sarja, joten mä ajattelin, että annetaan tälle hommalle vielä yksi mahdollisuus ja kokeilla, että mitä me saadaan tehtyä. Joten jokainen, joka tästä videosta tykkää, jos on yhtään nauttinut tämän kattomisesta tai muusta, niin jättäkää peukut ylöspäin tälle videolle. Jakakaa mahdollisimman monelle kaverille. Ilmoittakaa kaikille, että meikäläinen on back, jota edes vähän tuntuu kiinnostavan. Mä haluan tietää, että kuinka kannattava tää on tehdä. Kuinka kannattava monen tavallaan käyttää tähän ollenkaan aikaa. Ja jos tää on, niin mä en lupaa mitään, mutta mä yritän. Koska tänään, kun mä oon näitä videoita tehnyt, niin tää on ollut oikeasti ihan miellyttävää ja ollut sinällä ihan hauskaakin pelailla pitkästä aikaa ja muuta, vaikka ei voittoa nyt tänään tullutkaan. Mutta 3,5 jaksoa takana, se on mun mielestä aika hullu määrä. Kyllä mä niinku yli 400 oon pääsemässä, en mä sitä sano. Mut se on niinku vähän siitä kiinni, että minkä verran motivaatiot muulta löytyy ja kuinka paljon, niin kuin, mä en nyt todellakaan vaatimassa, että mua autetaan siinä, mutta kuinka paljon niin kuin, ihmisiä kiinnostaa enää. Jos ei kiinnosta, niin ei tässä ole niin kuin, järkeä, mutta oishan sitä nyt kiva saada vielä kerran toimimaan. Tämä on kumminkin se, mitä mä tykkäsin joka päivä koulun jälkeen, kun mä olin 14-15 kesänä. Ja... jotenkin edelleen, kun tämä, mä tykkään. Nautin tämän tekemisestä, niin miksi mä halusin lopettaa niin yrittämättä vielä kerran. Joten jokainen, joka on yhtään tykännyt tästä meikäläisen videosta, niin ettekään tykkää sitä alkaa, että sitä vielä tehnyt. Ja jättäkää kommentteja, mitä olette mieltä, onko parannusehdotuksia tai muuta vastaavaa. Ja me toivottavasti nähdään vielä seuraavan videon parissa. Tämä oli meikäläisen osalta tässä, joten se olisi seuraavaan, todennäköisesti seuraavaan videon vasta. Heipä hei. Oikein hyvää uutta vuotta.